Tervetuloa kanavalle. Tässä tehdään tämmöistä pientä johtokunnan kokous. Joo, tällainen kokouksissa. Mitä nyt on? Are you listening? Damn. Saman tien pimeäksi. Tässä on nimittäin, tässä oli tarkoitus puhua TikTokista, mutta aivan pimeäksi. Me ollaan nyt tämmöisessä johtokuntahuoneessa ja tämän piti toimia äsken ihan hyvin, mutta jostain syystä... Pitäisikö ottaa uudestaan? Pitääkö ottaa joku toinen? Otetaan toinen. Hei, jatketaan, kokeillaanpa sillä tavalla, että kun meidän pitää TikTokissa ollaan puhuessa, niin mä kokeilen vaihtaa tästä lennosta tämmöisen toisen, niin kokeillaan tuosta noin, kun meillä oli aikaisemmin, ja siellä näistä pikkupojista, niin siitä saa myöskin pelkät laamit näkyy. Tämä on aika moista. Sitten meillä on tämmöinen näin, niin tämä on takaisin taas nyt joku toinen. Hei, se keittiö. Tämän nimi on siis Immerse View, ja tässä on monta erilaista vaihtoehtoa, mutta tämä ei tykkää Petteristä selvästi, pelkkä keltainen takki näkyy. Mutta hei, tehdään nyt semmoinen pikakysymys. Sulla on huikeasti seuraajia TikTokissa. Joo, pitää paikkaansa. Onko tuhatta? No, en mä nyt tiedä huikea, mikä on huikeasti ja mikä on huikeasti. Mutta niin, siinä mielessä, mutta siis niin kuin verrattuna minuun, mulla on vaan 400 suunnilleen, mutta että niitä tuli hirveästi tuon, se kun 150 tuli tuon Linnan juhlien pienien TikTok-videoiden takia, eli siellä on suurin katsojamäärä, mulla on nyt sitten 430 000 varmaan yhdessä. Ja se on, TikTok ruokkii samalla tavalla kuin YouTube, niin se ruokkii itseään. Eli jos joku katsoo jotain, niin se lisääntyy sitä. Sehän TikTokhan on mullekin aivan niin kuin, tiedätkö, uusi juttu vielä, siis silleen tuoreelta. Kyllä mä sitä osaan käyttää niin poispäin, mutta joku vuosi sitten vasta sitä rupeaa sitä käyttämään. Niin kuin just joo. Kyllä, kyllä. Mut pitäisikö meidän rupeaa enemmän TikTokkiin tekemään videoita? Joo, ja nyt kun me ollaan täällä hississä, se voi olla, että täytyy ruveta enemmän. Mä laitan siis joka toisen video, mä laitan sellaisenaan myöskin TikTokiin tai sitten lyhennä. Kato mun silmi. Anteeksi, mitä? Silmä. Joo, aika hurjan näköinen olet. Mutta onko sun kylmä yhtään, kun on tämmöinen kylmä maisema? Vähän paleltaan, mutta kyllä se siitä. Huomaatko sä, mikä niminen hissi meillä on? Zoom-hissi, joo, kyllä. Mutta tämä oikeastaan jätetään tää tähän hautumaan tällä tavalla ja ihmetellään ja pistäkää kommenttia alle. Ja jos joku on Zoomia käyttänyt enemmän kuin meni, niin pistäkää kommenttia, että miten me saataisiin hoidettua tuo Petteri oikein näköiseksi tuolla noin näissä kuvissa. Kiitoksia Hei, kaikille. Hei, venas hetki, odota. Testataan, vihdetään yleisöä viisakkaan. Okei, joo. Joo, Petteri lähti taustalle ja nyt ilmestyi tuoli tuohon näkyviin sen verran, että se kevyesti näkyy siellä. Joo. Aurinkolasit. Aurinkolasit, me... joo. Noin. Tämä on hyvä. Nyt on pakko ottaa sinut tuonne takaisin pikkupoikiin, nimittäin katsotaan, miltä sinä siellä näet. Testataan niitä muitakin vielä, se toimisto. Testataan muita sitten saman tien tässä, että minkälainen. Tämä on tämmöinen Zoom-esittelyvideo. Joo, tämä on semmoinen Zoom-esittelyvideo. Tämähän on sitten Halloween-systeemi. Tämä on aika kova. Tähän sovit oikein hyvin. Joo. Tänne sä sovit hyvin, tuossa kissakin loistelee tuolla. Tuliko muuten käyty katsoa kurpitsajuttuja Alikossa Halloween? Ei, mulla jäi käymättä nyt tällä kertaa. Mulla oli vähän muuta puuhaa. Ei tullut käytyä. Joo. Käytyä tällä kertaa. Paljon sut tuonne keittiöön, mutta nyt sä melkein näyt siellä. Mä oon tuo kasvi tulevan mun läpi. Kasvi tulee läpi. Oliko siellä jotain muut vielä? On siellä paljon muitakin kyllä vielä Change Immersive View. Mä oon suurimmassa varmaan käynyt jo läpi.
Sota mä en tiedä käytiinkö läpi, katsotaan mihin me sijoitutaan tosta. Aha, me ollaan jossain katsomassa. Näköjään. Väittely. Okei, oliko tämä video siinä? Yes, tämä oli mun mielestä tässä näin, niin palaillaan näihin juttuihin niin jossain vaiheessa ja kommentoikaa alle. Nyt Petteri näkyy ihan normaalina, kun tultiin taas tähän Joo. ensimmäiseen kuvaan. Että se, joo, en tiedä mistä syystä nämä on näin, mutta hei, pistäkää Petterikin kanavaa tilaukseen ja pistäkää peukkua tuonne alle mulle. Ja sitten sieltä se kello kannattaa laittaa, jos tykkää, että haluaisi katsoa. Ja käykää seuraa meitä TikTokissa. Joo, ja käykää seuraa meitä TikTokissa, juu. Mä laitan linkit tuohon alle kommenttikenttään. Kyllä. Mikä se on se paikka. Kiitoksia paljon yes. Ja nähdään, kuullaan. Moi. Moi moi.